No niin, 2 tuntia on suunnilleen mennyt. Ja tässähän näkyy olevan joku paistomittarikin, eli tää pitäisi nyt olla vissi jo sitten kypsää. Joo, tässä on näköjään tällainen oma paistomittari, aika näppärää nykyään tällaiset keksinnöt. Ohjeessa luki jo, että sitten tää pitäisi olla valmis, kun toi paistomittari pompsahtaa ylös. Eli se nyt pitäisi olla sitten kypsää. Mut täytyy antaa tän nyt vetäytyä. On sen verran kuumaa, ettei tätä nyt vielä ruveta leikkaamaan. Mut katsotaan tuossa myöhemmin, minkä näköistä tästä tuli. Joo, annetaan se tuossa foliossa vetäytyä vielä ja kylmetä. Mukavempi sitten syödä, kun se on vähän niinku, ei ole niin kuuma. Joo, katsotaan myöhemmin, minkä näköistä tästä tuli. Siinähän se köntsä nyt sitten on. Köntsä. Köntsä. Laisku tästä. Leikattua mitenkään siivua. Onko kypsää vai raakaa? Onko tämä kypsää? Näyttää niin puun. Oho, nyt on käsi vaarassa. Kyllä tämä ihan kinkulta näyttää ainakin. Aika hyvältä näyttää. On mehevää. Ei huono. On tää kypsää. Vaikka vähän punaiselta näyttää. Joo. Eikö tätä nälkäänsä syö? Eiköhän tätä syö? On tää ihan jees. Eikä näy läskiikä on yhtään. Voi olla, että ostan muuten vielä samanlaisen toisenkin. Kivikylä, mikä tää nyt oli. Joku kinkkurulla. Ei huono. Suolaakin on ihan sopivasti. Mut joo, kyllä tää jatkoon menee. Tää tällaista. Ei muuta kuin siitä leivän päälle vaan siivua. Syö. Mut joo hei, muistakaa aina, syökää kanaa, syökää kanaa, syökää kanaa. Pistetään noja tunniks tonne. Ne saa olla jo tunnin. Olisiko tossa hyvä? Oli punalappu siellä, nää täytyy nyt jo kypsentää ennen kuin ne menee vanhaksi.